huomenta päivää, vaikkakin kello on 12, mutta itselle se on vähän aamu hikistä herätä pikkuhiljaa, kun on iltaihminen, niin sitä sitten aamulla on jaksaa nousta. Että se aamu saattaa olla huomenna tässä puolen päivän pintaan, mutta nyt tietysti johtuu siitä, että kun eilen oltiin Ilkissä Tampereella, niin sitten meni reissussa vähän väsähti. Mutta tänä aamuna miettinyt sitä, että kun taivaissa sanoo Raamatussa itsestään, että Jumala on rakkaus, niin jos Jumala on rakkaus, niin kuinka tärkeää on se, että meidän elämämme keskipiste on juuri rakkaus. Ja että meidän koko opetuksemme, mikä Raamatusta nousee, niin sen keskipisteenä tulisi myös olla rakkaus. Koska jos ei sitä ole, niin siinä saattaa helposti, on mahdollista, että tulla mukana kaikenlaista muuta suorittavaa vivahdetta. Mutta jos keskipisteenä on rakkaus opetuksessa, meidän elämässä, se tuo mukanaan levon, rauhan, rakkauden, kokemisen, arvon, yhteyden, turvallisuuden. Siinä on niin hyviä elementtejä. Ja tänäänkin juuri tässä ja nyt, että mä asetan elämäni tähän päivään Jumalan poikana, lapsena, siihen rakastettuna olemisen osaan. Että mä hyväksyn sen, että isi rakastaa minua. Että mä hyväksyn itselleni myös sen rakkauden ja asetan itseni jotenkin semmoiseen, että nyt mä suon itselleni Jumala rakastaa minua ja mä saan olla rakkauden kohteena tänään ja saan antaa isän rakkauden vaikuttaa mun sydämessä ja lääkitä ja parantaa syvällä tavalla mun sydämen osa-alueita. Kaikkia niitäkin sydämen osa-alueita mun sisällä, jotka ovat ikään kuin kuolleita, on kuolettunut tai ne ei elä mun sydämessäni. Niin kuin taivaissa saa, jotka on sulkeutuneet. Koko sydän ei välttämättä sulkeutunut, mutta osa-alueet siellä sydämessä voi olla sulkeutuneita. Sen takia, että sit on haavoitettu ja rikottu ja jostain muusta syystä ne osa-alueet, sydämen osa-alueet on sulkeutunut. Mennyt niin kuin simpukan kuori, vaikka se timantti on siellä sisällä. Näihin isän rakkaus saa koskettaa ja vuotaa ja parantaa se isän rakkaus, niin se tulee se sydämen osa-alue eläväksi jälleen, toimivaksi, eläväksi, sykkiväksi, vihasydämeksi, joka elää. Niin se oikeastaan nyt se ajatus tässä aamulla, mihinkä nyt ehkä haluan tähän lopettaakin tämän aamusysteemin, niin on se, että mitä itse arvostan isän rakkaudessa niin suunnattoman paljon, että kun joskus on elänyt itsekin ja vieläkin tietyllä tavalla elää sitä, että kun on kärsinyt hylkäämisen haavasta ja jos hylkäämisen haava on syvällä sisimmässä, niin sitä ikään kuin, vaikka Jumalan rakkaus tulee niin kuin kohdistumaan siihen sisimpään, niin se ikään kuin hyljeksii se hylkäämisen haavasta käsin, se niin kuin hyljeksii sitä Jumalan rakkautta, se ei pysty ottaa sitä vastaan, se niin kuin blokkaa sen pois. Ja se niin kuin torjuu se, koska se sisin niin kuin siitä hylkäämisen kokemuksesta ja haavasta käsin jotenkin työntää sen rakkauden pois. Sitä kokemustakaan se ei pysty, niin kuin, se on niin erilaista outoa, se vieroksuu sitä. Ja sen takia isä, ehkä ainakin minun kohdalla on tehnyt niin, että se on pikkuhiljaa siedättänyt mun sydäntäni ja sisintäni siinä rakkaudessa. Ja sitä mä arvostan ennen kaikkea, että vaikka mä niin kuin olen Jumalan lapsi nyt tässä ja nyt, ja kun isä rakastaa minua, niin vaikka mä torjun Jumalan poikana lapsena sen isän rakkauden, siitä hylkäämisen kokemuksesta ja haavastani käsin mä blokkaan isän rakkauden, torjun ja työnnän sen pois. Niin tätä piirrettä mä arvostan taivaallisessa isässä. Et siitä huolimatta, vaikka mä torjun hänet, hän rakastaa ja jatkaa rakastamistaan. Jatkaa minun rakastamistaan, eikä vetäydy pois. Ja tässä on ero ihmisen ja Jumalan välisen rakkauden. Otan esimerkin siihen, että jos joku ihminen osoittaa mulle rakkautta, ja mä tästä hylkäämisen haavasta torjun ja blokkaan sen pois, työnnän hänet pois. Ja monta kertaa saattaa käydä, mä sanon, että käy niin, mutta saattaa käydä niin, että se ihminen loukkaantuu siitä, kun mä torjun hänet.
Hän ei kestä sitä torjumista. Se torjumisen kokemusta, kun hän on halunnut rakastaa mua inhimillisen rakkaudella. Niin kun mä torjun sen omasta haavasta, hän ei ymmärrä, että mistä syystä mä nyt torjun. Hän ottaa sen itsensä ja vetäytyy ja loukkaantuu. Eikä enää jaksa, eikä enää halua rakastaa mua. Ja tässä on se ero. Että Jumala, Isänä, hän rakastaa sinua, hän rakastaa minua. Vaikka me jostain syystä emme pysty vastaanottamaan sitä rakkautta. Vaan siitä syystä, että me pelätään sitä tai se sisin siitä ei ole kokenut sitä rakkautta ja se on niin erilaista, se on outoa. Niin Isä rakastaa, hän ei vetäydy pois, hän ei ota itseensä. Hän kestää sen, että mä torjun hänet. Ja hän jaksaa ja rakastaa minua edelleen. Hän rakastaa, hän seisoo mun rinnalle ja rakastaa. Hän ei hylkää minua silloin, kun minä hylkään. Tai haluaisin tietyllä tavalla hylätä hänet, torjua hänet. Hän ei hylkää sinua, hän ei hylkää minua, vaan hän parantaa minut. Hän parantaa rakkaudessaan sinua. Hän tekee sen ehdoilla, kun sä olet valmis menemään. Itse ainakin lähden siitä liikkeelle, että otetaan vastaan sitä niin paljon kuin sä pystyt. Jos on yksi pieni pisara, sitä Isän rakkautta tänään. Jos mä en pysty ottaa enempää, jos mä ymmärrän sen, että hei, mä en nyt pysty ottaa enempää rakkautta. Mä en pysty ottaa koko valtavaa saavillista rakkautta, vaan pystyn ottaa pienen pisaran. Isi antaa sen pienen pisaran. Hän tulee mun rinnalle ja antaa siedätyshoitoa rakkaudessa pikkuhiljaa. Että mä niin kuin pikkuhiljaa voin ottaa sitä vastaan. Jos ei sitä ole, että mä alan sitä pikkuhiljaa tuntemaan kokea. Sydän voi avautua vastaanottamaan sitä rakkautta koko ajan enemmän ja enemmän. Mutta mä en voi ylittää itseäni. Mä en voi ylittää, että hei nyt mä otan hirveästi rakkautta vastaan. Ja kuitenkaan mä en pysty ottaa rakkautta vastaan. Kun mun pitää nähdä se, tulla ymmärtämään omassa sydämessäni, että jos mä en pysty ottaa vastaan rakkautta, niin mun tulee lähteä siitä liikkeelle, että Isä hei, että mä tunnustan, että mä en pysty ottaa vastaan sun rakkautta. Auta mua Isä, avaa mun sydäntäni. Sä tiedät, miksi mä olen sulkenut mun sydämeni, miksi mä on niin kipeä tää. Että nyt mä pystyn ottamaan ihan pikkumäärän vastaan rakkautta. Isi anna se pieni määrä. Siitä lähdetään liikkeelle. Isi antaa sen pienen määrän rakkautta. Yksi pisara. Ja siitä lähdetään. Sitten toinen pisara. Sitten kun sä oot valmis vastaanottamaan 3 pisaraa, antaa 3 pisaraa. Sitten sä oot se avautuu enemmän ja enemmän sydän ja parantaa. Sä voit juoda Jumalan rakkautta. Sä voit elää rakkauden yltäkylläisyydessä 24 tuntia vuorokaudessa. Elää jatkuvassa yhteydessä, rakkauden juomisessa ja vuodatuksessa on sydämeen. Kun sydän parantuu siinä samalla virrassa. Tässä me saamme olla matkalla. Kiitos Isä. Kiitos Isä, että itse ainakin arvostan ja rakastan sua siinä. Tästä osista ainakin tänä aamuna. Vaikka mulla on muutakin, mutta että se, että vaikka mä blokkaan sut, mä torjun sut, niin sä et torju mua, sä rakastat mua, sä rakastat meitä. Vaikka me työnnämme sua joskus pois ja ulos, jostain syystä me ei pysty vastaanottamaan sun rakkautta. Se on niin kipeetä, tai se tuntuu, että pelottaa tai sattuu, tai se kokemus on niin erilaista, kun meillä on sitä koskaan koettu, ei koskaan tunnettu ehkä välttämättä. Niin se tuntuu niin oudolta se sun rakkaus. Tarvitaan siedätyshoitoa, että pikkuhiljaa sinä rakas. Sinä pidät hellästi sinun sylissäsi minun sydäntäni ja meidän sydäntä. Kiitos Isä. Kuinka hellästi haluat tänä aamuna rakastaa meitä jokaista. Haluat oikein hellästi ottaa meidän sydämemme sinun sylisi. Missä on turvallisuus, missä on lepo ja rauha. Kiitos Isä, että haluat tänä aamuna oikein siunata meitä rakkaudellasi. Tulet lähelle. Me saamme juoda tai ottaa pieni pisara vastaan sun rakkautta. Niin paljon kuin meidän sydämemme kykenee vastaanottamaan tänään sun rakkautta. Isä, pyydän, että sä nyt lasket ja asetat rakkauttasi meidän sydämeen. Niin paljon kuin meidän sydämme pystyy tänään ottamaan vastaan. Tuntemaan sun isällisen hellyyden. Sen sinun isällisen äidin sydämen hellyyden ja turvan. Että hei, minä saan antaa tämän oman pojan sydämeni sinun taivaallisen äidin hellittäväksi tänä aamuna. Että sinä saat antaa sen äidillisen turvallisuuden tänne mun sydämeen. Sen äidillisen hellyyden ja empatian. Että sinä oikein haluat lirkuttaa äidillistä puhetta, laulaa, helliä, pitää hyvänä meidän sydäntämme. Oikein äidillisellä, hellällä tavalla. Koska meidän sydämemme on saanut niin paljon kipua, lyöntejä, iskuja, pahoja sanoja, haavoja.
torjumisia, hylkäämisiä, kokemuksia. Ja nyt Isä, sinä haluat helliä hyvin hellällä tavalla, koska sinä et haavoita lisää, vaan sinun hellytesi parantaa. Sinun äidillinen, hellä sydän ottaa tämän sydämen syliin, laulaa sinne, puhuu lempeästi, lempeillä sanoilla, lempeillä rakastavilla sanoilla. Sinä olet minun rakas poikani, sinä olet minun rakas tyttöni, sinä olet minun omani, minun lapseni. Minä rakastan sinua. Sinä olet kaunis ja ihana ja suloinen. Ja sinä olet minun omani, minun ikiomani. Kiitos Isä. Sinä puhut ja laulat meidän sydämelle sitä arvoa sinun rakkaudessasi tänään. Isä, anna meidän koko päivä elää tänään sinun rakkaudessasi, sinun läsnäolossasi. Me opimme pitkin päivää aina vähän pysähtymään tai sydämessämme kääntymään sun puoleen ja sano, Isä, vuodata taas rakkauttasi minun. Isä, anna minun taas jälleen kokea sun rakkautta. Että meidän sydämemme tulee eläväksi tässä rakkaudessa. Että paranna Isä syvältä meidän sydäntämme niin, että meidän sydämemme syvällä parantuu. Parantuu, tuntemaan, kokemaan syvällä tavalla elämään rakkaudestasi käsin. Tuntemaan sinun rakkauttasi, että minä olen rakastettu. Minun sydämeni on rakastettu, mun elämäni on rakastettu ja hyväksytty Isä sun tavalla. Että se tulee kokemusmaailmaksi yhä enemmän ja enemmän meidän sydämellemme. Me pääsemme siihen elämään yhä syvemmällä tavalla kiinni ja elämään sitä todeksi rakkaudessa. Me pääsemme elämään todeksi sitä rakkautta omassa sydämessä, tuntemaan sitä ja elämään siitä rakkaudesta, syventymään ja elämään tästä rakkaudesta käsin. Koska se on meidän syvin kutsumuksemme, elää tästä rakkaudesta käsin, tässä rakkaudessa. Isä, siunaa sydämesi, siunaa rakkautesi meidän sydämeemme. Siunaa Isä rakkautesi jokaisen katsojan sydämeen tänään. Jokaisen, joka katsoo tässä nyt. Juuri tällä hetkellä. Siunaa rakkautesi heidän sydämeensä. Jeesuksen nimessä. Isä, kiitos. Kiitos. Kiitos Isä. Kiitos Isä. Ollaan vähän aikaa tässä ihan vaan hiljaa Isän rakkaudessa ja antaa Isä rakastaa meitä. Koska mä en halua sanoa aamenta rukoukseen. Koska jos mä sanon aamenen, niin se tarkoittaa sitä, että tämä mun puhellinen osuus loppuu. Ja että se olisi niin kuin siinä. Mutta jos rukous on enemmän kuin sanat, se on yhteyttä, se on kokemista, kommunikaatiota rakkaudessa. Niin silloin kun mun puhe loppuu, niin mä en halua sanoa aamenta, että se loppuisi vaan niin se, kun mä jätän sen tähän, niin rukous ei lopu, yhteys, rakkaus ei lopu, vaan se jatkuu. Se jatkuu hiljaisuutena. Se jatkuu hiljaisuutena Isän kanssa. Siksi mä en nyt sano aamenta, koska tämä ei lopu. Nyt tämä rukous jatkuu, tämä rakkaus jatkuu hiljaisuutena Isän kanssa. Isän sylissä.
itse ainakin rakastan suunnattoman paljon tätä hiljaisuutta isän kanssa. Sä et saa vaan niin olla hiljaa. Tuntee sen rakkauden ja siinä rakkaudessa olla levon. Se koko sielu ja sisin ja koko kroppa rentoutuu. Ja tässä sylissä, missä ei mitään vaatimusta rakkaudessa, mitään hengellistä painetta eikä vaatimusta. Saa vaan niin levätä tässä rakkaudessa, olla hiljaa. Saada kuitenkin siinä hiljaisuudessa on paljon, niin kuin, se ei ole niin tyhjää, vaan se on niin täyteinen se hiljaisuus. Sisäisesti se on niin kuin, sillä on paljon sisällä, vaikka se on niin hiljaa. Mun sielu hiljenee, mun mieli ja mun henkeni hiljenee. Tässä rakkaudessa. Olemaan tässä. Ei tarvitse välttämättä edes siinä hiljaisuudessa yrittää kuunnella mitään. Ei tehdä mitään, vaan olla vaan siinä hiljaisuudessa. Levätä siinä hiljaisuudessa. Oppia tottumaan siihen hiljaisuuteen. Ja antaa Jumalan hiljentää rakkaudessaan meidän mielemme, sielun ja henken. Niin kuin hän sanoi Stefania kirjeessä, että se yksi käännös, niin katoin kerran se käännös, että se muuten on 3:8, että jotenkin näin, että Herra sinun Jumalasi sankari, joka auttaa sinua. Ilolla iloitsee sinusta. Hän on ääneti, sillä rakastaa sinua. Niin sitten siinä oli jotenkin näin, että hän laulaen niin kuin laulaa sinusta ja hän niin kuin hiljentää sinut rakkaudella. Ja ehkä mä itse ajattelin, niin miksi rakkaus saa mut hiljaiseksi, on juuri se, että siinä rakkaudessa on yltäkylläisyys. Siinä on kaikki se ravitsemus, ikään kuin, mitä mä tarvitsen. Ja kun mun sisin tulee tyydytetyksi ja täytetyksi, niin mä hiljenen siinä rakkaudessa, koska mä olen tyydytetty sisäisesti tällä isärakkaudella. Se on kuin lapsi, joka itkee ja joka on vastasyntynyt tai vähän siinä niin kuin elänyt. Niin kun se on nälkä, niin se tarvii paljon rintaruokintaa. Sitten kun se äiti ottaa sen turvalliseen syliin, lämpöisen syliin ja tarjoaa sille tisua ja se alkaa lupsuttamaan sitä ja tulee täyteen lämmintä maitoa. Se virtaa sen vauvan vatsaan, se lämmin maito. Niin sen jälkeen se taas nukahtaa tyytyväisenä. Hän on täysin sisäisesti lämpöisellä maidolla, äidin maidolla tullut ravituksi. Tämä sama kuva on siinä, että kun me tulemme tähän äidin sydämelle, me olemme siinä. Ja hän rakkaudellaan ravitsee meidän sisimmämme. Tunnemme täysin sisäisesti itsemme tyydytetyksi tässä rakkaudessa ja se saa aikaan meissä hiljentymistä. Se hiljentää meidät. Se hiljentää meidät siihen syvyyteen hänen rakkaudessaan. Se on suloista, se on arvokasta, se on ihanaa. Mukavaa tätä päivää sinulle.